Helsingissä järjestettiin viikonloppuna joku semmonen Tupekon tapahtuma, eikä mua kutsuttu sinne ollenkaan. Se oli ilmeisesti niinku videoblokkaajille, mutta kun en mä harrasta sitä semmoista Pokemon-juttua ollenkaan, niin mua ei sitten kutsuttu sinne. Eikä mua kyllä sitten kutsuttu sinne Flow-festivaaleillekaan, mutta ei se mua haittaa ollenkaan, että en mä sinne päässyt muutenkaan. Et en mä oikeastaan kuuntele niitä sellaisia bändejä. Ja mulla oli vähän muuta menoa, kun Tampereella oli toi Matti Perkoila. Ja sitten oli ne Chili-festivaalit. Niin en mä sitten päässyt sinne Tupekoniin enkä sinne Flow-festivaaleillekaan. Mutta ilmeisesti kaikki muut blokkaajat ja vloggaajat oli kutsuttu sinne, mutta mä luulen, että ne on vaan kateellisia. Mut I don't care.